Tässä Ottava hienostohotellissa tehtiin reilu 1,5 vuotta sitten mystinen taideryöstö, johon liittyy Winston Churchill. Ja tervetuloa taas kanavalle. Tällä kertaa vienkin teidät tuonne Ottavan keskustaan. Mä en ole kauheasti tästä kaupungista vielä niin kuin kertonut, niin nyt on hyvä aika. Ja tässä näkyy Ottavan Notre Dame-kirkko. Sellaisiahan täällä joka kylässä. Näitä maman jättiläishämähäkkipatsaita taas puolestaan ei ole koko maailmassa kauhean montaa. Näitä on niin kuin 6 ympäri maailmaa pysyvästi ja sitten joitain semmoisia, niin kuin, jotka vaihtaa paikkaa vähän väliä. Ja kuten muuallakin, täällä myös tämä patsas on taidemuseon edessä. Kun tämä taidemuseo ostetaan 2005, ne käytti koko vuoden budjetista 1/3 pelkästään tähän patsaaseen. Ja päinvastoin kuin Toronto, joka on Ontarion pääkaupunki, Ottava on koko Kanadan pääkaupunki. Täällä on niin kuin 1 miljoona asukasta ja tässä metroalueella asuu semmoinen 1,4 miljoonaa asukasta. Tämä kasvaa kyllä koko ajan joka vuosi niin kuin Kanadassa suuret kaupungit muutenkin. Mutta kokonsa puolesta tämä on tosiaan semmoinen kuin pohjoismaalaiselle sopiva paikka, että ei ole kyllä niin kuin liian iso, mutta ei ole kyllä liian pienikään. Ja tällä mä tarkoitan oikeastaan sitä, että niin kuin tämä pienuus tuo mukanaan sitten niin kuin turvallisuuden ja saavutettavuuden, että täällä on helppo liikkua ihan niin kuin vaikka autollakin. Ja sitten toisaalta taas tämmöinen riittävä koko tuo sitten sen, että on riittävästi erilaisia palveluita, ettei jää niistä niin kuin vajaaksi. Tämä sijainti tuo tiettyjä etuja. Tämä Ottawajoki toimii tässä rajana Ontarion ja sitten tuon ranskankielisen Quebecin välillä, että tuosta kun vaan ylittää sillan, niin on heti niin kuin ihan toisessa provinssissa, jossa on ihan eri lailla asiat, vaikka ollaan samassa maassa. Ja täällä on paljon näitä ranskankielisiä sitten ihan niin kuin tällä Ontarionkin puolella. Jota arvatkaas vaan, kuka aikoinaan koulussa päätti opiskella saksaa, kun ei sitä ranskaa varmasti missään koskaan tarvitse. Tässä näistä keskusta linnamaisista rakennuksista tässä vasemmalla näkyy verotoimisto, arvotkaas minne verorahat menee. Ja oikealla puolella sitten on taas toi Chateau Laurier, joka on nykyään Fairmont Hotelli. Ja tämä Chateau Laurier on nyt sitten tämän videon keskiössä. Eli tuommoinen vuosi sitten ne yhtäkkiä havaitsi, että siellä on tapahtunut taidevarkaus, mutta kukaan ei tiennyt, että milloin. Ja kuka tämän varkauden on tehnyt, tämä on vieläkin avoin keissi. Eli täällä Chateau Laurierissa on ollut niin kuin näytteellä vuosikymmeniä tämmöinen Winston Churchillin erittäin kuuluisa valokuva, jonka aikoinaan tämmöinen kanadalainen valokuvaaja otti. Ja siitä tuli niin kuuluisa kuva, että se on painettu jopa Englannissa aikoinaan 5 punnan seteliin. Ja tämä yksi näistä alkuperäisistä kuvaversioista, joka on ihan allekirjoituksellakin, on ollut näytteillä avoimesti tässä Chateau Laurierissa, ja sitä ei niin kuin ajateltu, että sille mitään koskaan tapahtuisi, että siellä ei niin kuin oikein turvakameroitakaan ollut. Ja sitten ne vaan havaitsi tuossa viime vuonna, että nyt on vähän jotain eri lailla, että ei näytä enää niin kuin siltä samalta kuvalta. Ja ne huomasi, että joku on vaihtanut sen ja jättänyt siihen niin kuin väärennöksen tilalle ja häipynyt oikean valokuvan kanssa. Ja sitten ei ollut niin kuin mitään tajua, että milloin se on tapahtunut. Ja ne joukkoisti sitten, lähetti ihmisille kyselyitä, että jos teillä on valokuvia tästä, niin lähettäkää ja pistäkää siihen, niin kuin, että milloin tämä kuva on otettu. Ja ne onnistui haarukoimaan sitten sen suurin piirtein sinne Tapanin päivän 2021 tienoille plus miinus viikko. Mutta edelleenkään ei tiedetä, että kuka sen on vienyt ja missä tämä taideteos on. Kyseessä on rahallisestikin arvokas teos, joten mielenkiintoinen mysteeri. Tässä näkyy Ridon kanava, joka on osa 200 kilometrin pituista vesireittiä. Tätä kulkee Ottavassa monta kilometriä. Ja tässä talvella luistellaan, mutta viime talvena ei jäätynyt tarpeeksi sitä varten. Taisi olla muuten historia ensimmäinen kerta, kun näin tapahtui, että mielenkiintoista sinänsä, kun ne joutui perumaan tämmöisen vuosittaisen talvijuhlan, joka on tämmöinen iso juttu täällä. Piti vielä sanoa tuosta taidevarkaudesta, että tuli heti mieleen tämä niin kuin Mr. Bean-filmi, että missä tämä hänen seinällään nyt roikkuu sitten Whistlerin äiti, niin jonkun seinällä varmasti roikkuu nyt sitten tämmöinen alkuperäisvedos Winston Churchillin kuuluisasta kuvasta. Laillisilla markkinoilla sitä ei pysty myymään. Joo, mutta yleisesti ottaen tämä Ottavan arkkitehtuuri on tämmöinen mielenkiintoinen sekoitus tämmöisiä pohjois-amerikkalaisia moderneja laatikkorakennuksia ja sitten tämmöistä niin kuin vanhempaa, vähän niin kuin eurooppalaista arkkitehtuuria.
Täällä keskustassa on kyllä enimmäkseen noita liike- ja hallinnollisia rakennuksia, että yleensä ottavassa kerrostaloja on joku 5% ja sitten se on Torontossa niin joku 25%. Silloin kun tulin tänne, niin muutin vuokralle kerrostaloa tähän ydinkeskustan kupeeseen ja nyt asun sitten omistus omakotitalossa täällä kaukana keskustasta. Mutta tässä oikealla hei on sitten niin kuin parlamenttitaloja, että ne sijaitsee tässä tämmöisellä joen piantareella korkealla kukkulalla. Siinä on useampi rakennus, missä sitten näitä parlamentin ihmisiä ja heidän avustajien sun muita sitten niin kuin työskentelee. Sinänsä tämä on hirveän niin kuin avoin pääsy. Sinne pääsee kyllä sitten niin kuin ihan niin kuin tämmöiselle opastetulle kierrokselle tuonne sisällekin. Että ne on ehkä hieman varautuneempia kuin joitain vuosia sitten, kun rytkäytti sinne sisään autolla kiväärit kädessä. Että tuli ilmeisesti keskustelemaan sitten vähän politiikasta, josta ei tykännyt. Ja mutta tässä kävelen takaisin nyt sitten tuonne Ridosen terostoskeskukseen tuossa oikealla takana. Mulla on auto siellä. Sinne oli hiljattain tullut Uniqlo, niin piti käydä katsomassa. Tosin tämä kattominen mun osalta jäi kyllä siihen, että kattelin poikaa, kun poika oli tullut kipeäksi siinä ja sillä oli vähän huono olo, niin ooteltiin tässä ulkopuolella. Käytiin kuitenkin samalla syömässä nopeasti food courtilla. Vedin itse tässä terjäki kanariisillä ja tytär tuossa otti tuommoista tonkotsuraamin ja sillä joku ihme ramenmania päällä.